Terve terve. Se on kesäkuun 5. päivä maanantai. Töihin on taas hiippailemassa. On jo vähän myöhässä, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Nyt olisi aika viettää taas se viikko teltassa. Työnantajan kanssa on taas sovittu, että aamut ei ole niin ei tarvii välttämättä olla 7, kunhan tekee sen 8 tuntia. Joo. Toivottavasti osuu hyvät kelit kohilleen. Tässä samoilla seudulla meinasi olla, kun reilu vuosi sitten keväällä tein se työviikko teltassa homman. Niin saatan kalalla käydä ja viettää aikaa luonnossa. Mutta ei siinä mitään. Minä painan töihin. Teen sen 10 tuntia ehkä tänään. Saa sitten venyttää jonakin aamulla tai lähtee aikaisemmin. Mutta katsotaanhan tuossa työpäivän jälkeen. Siinä sitä muutama kymppi tienattiin. Nyt ei muuta kuin jalkaa toisen eteen ja yöpaikkaa ehtimään. Kello on jotain 6:30 kohta, niin joutaa jo iltaruualle ja teltan pystytykseen. Tässä kai se olisi telttapaikka ensi yöksi. Pitkää matkaa en kävellyt, ehkä 2 kilometriä. 11 tuntia tein töitä, niin ajattelin, että säästetään tänään vähän kävelyä, huomenna varmaan sitten pitemmän. Tähän teltta johonkin. Teltta kun on saanut pystyyn, niin sapuskaa. Nälkä alkaa olemaan. Jes, teltta on nyt pystyssä. Hyttysiä on paljon. En ottanut edes hyttysverkkoa mukaan, kun ajattelin, että eihän tällä vielä paljon ole. Onneksi tuo hyttysen pitävä paita kuitenkin. Keli on hieno, joskin aika tuulinen, mutta tähän mehtään se ei tuule. Hyttyset kyllä pyörii tässä silmiin. Ei se mitään. Mukavahan täällä on taas olla. Lähiluonnossa. Vähän on käpyiset eväät, on tämmönen mikropizza. Tää on tää titaaninen paistinpannu, mikä on mallia lasten koko. Tästä ei kyllä iso mies saa. Pienen ahvenen tuolla paistaa, mutta siinäpä kaikki. Mutta näillä mennään. Jos huomenna tekisit ihan oikeeta ruokaa. Ilta on metsään jo saapunut. Kello 9:30 suunnilleen. En vielä nukkumaan käy. Hetkosen lueskelen tuommoista. Saattaa olla mielenkiintoinen kirja. Ei mitään. Päivä meni hyvin. Tänään ei tosiaan kävellyt paljon. 2 kilometriä. Huomenna sitten vähän lyhyempi työpäivä ja pitempi kävely. Tältä illalta kaikki tässä. Jatketaanhan huomenna aamulla työmaata kohti. Öitä. Huomenta. Kello on koko lailla tasan 5. Yö oli aika kylmä, 6 astetta suunnilleen. Mutta tällä peitolla niin vähän tuntui viileältä. En tiedä, pitäisikö kyleellään sitten nukkua, niin olisi lämpöisempi kuin vähän sikiöasennossa möllöttäisi. Mutta sillä lailla, että ihan levättyä sai, ei niin kuin ylikylmä ollut. Mutta ei minusta, ei kyllä nää
tämä vehkeen lämpöarvot niin ei pidä kyllä yhtään paikkansa samalla lailla kuin makuupussissa. Tai sitten mä en osaa käyttää tätä vielä oikein. Ei tässä mitään. Tavaroita kasaa. Työmaata kohti. Tänään kerkeekin aika hyvin ajoissa. On varmaan jo 6 töissä. Niin ei tarvii niin pitkään sitten töissä ollakaan. Aamulaulu menossa. Työn kahleista on nyt vapauduttu. Kello on 5 suunnilleen. Tässä kuule polkua seuraille ja kohti Paasivuorta. Tuommoisen mäen yli kapu on tuosta. Ja yhden tauon ehkä pidän siinä matkalla. Ei oo pitkä matka. Olisiko 4 kilsaa kaiken kaikkiaan. Joo, mutta pannas tossua toisen eteen. Pääsee leirin pystytykseen. Kotona oli pientä draamaa. Meinas jää jo reissu kesken. Tyttö oli kaatunut päivähoidossa ja lyönyt leukansa niin, että piti käydä tikaattavana. Oli ollut vissiin aika rumaa jälkeen. Mutta jospa se siitä väsynyt on kuulemma ollut, niin se on aina noissa päälyömisissä vähän semmonen, että huolestuttaa. Mutta vaimo oli sitä mieltä, että pärjää. Mulla on kyllä puhelin päällä ja mukana, että jos akuutti hätää tulee, niin vähän pikimmitenkin pääsen tosta suorinta reittiä kotiin. Mutta toivotaan, että kaikki on hyvin. Tuonne kelon alle piiloon. Joo, se on näköjään tuo käärmepaikka uskollinen. Me oltiin tytön kanssa just viikonloppuna tässä kulkemassa. Se oli tuo sama käärme, musta kyy. Samassa paikassa. Jännä. Sillä on sillä kelon sisällä semmonen piilo. Sinne se luikerteli nyttenkin, kun mä sitä koitin tihrustaa. Ne on harmittomia lämpimän kelin aikaan. Kylmällä kelillä voi tietysti hyökätä, jos päälle astuu, mutta vaimo on kerran purassut yhdellä marjareissulla puri akillesjänteestä. Tässä olkoon tämä yö. Lepopaikka. Nyt äkkiä ruokaa tekemään. Ei ole pitkä matka, mutta työpäivän perään se on kyllä vähän. Ei se mitään, hyvää se vaan tekee. Tänään meinasin makkarakeiton tehdä. Perunan ja porkkanan kuori. Pieni moka kävi. Piti ottaa 2 perunaa. Otin vahingossa 2 puulia. Eiköhän siitä nyt mulle riitä. 2 makkaraa on tossa kuitenkin. Minä paan keiton tulemaan ja pystytään sitten teltä. Se saa siinä tekeytyä ja sitten heitän tonne potkousiin.
Nyt on porkkanat ja perunat, niin pannaan sipuli seuraavat. No niin, maistetaan höyryävää keittoa. Oikein hyvä. Keitto oli oikein hyvä. Lämmitti mukavasti. Aika kylmä keli on. Piti laittaa fleese tänne hyttyssuojapaijan alle. Mitähän tuo olisi? 12 astetta ehkä lämmitti. Joo, saa nähdä miten kylmä ensi yö on. Viime yö oli kyllä ihan tarpeeksi kylmä. Työkaveri sanoi, että 3 astetta näytti auton mittari Muuramessa, kun se aamulla tuli töihin. Se on voinut lähellä nollaakin olla. Täytyy laittaa fleese yöksi päälle, niin se helpottaa ja tarvittaessa vaikka untuva takki. Kyllähän sitä sillä tarkenee. Joo, mä tulin tänne kahtelemaan maisemia ja otin kirjan mukaan ja lueskelen hetken aikaa. Kato mitä täällä näkyy. Tänään täytyy aikaisin koittaa käydä nukkumaan. Huomenna olisi suihkupäivä. Vai joutassan tuota olla käymättäkin. Pysyispä esimies ainakin 5 metrin päässä, kun haisee työläinen hirveelle. Joo. Mukavan vihreitä on ympärillä. On tommoista hyvin alkukesäisen näköistä. Linnut laulelee ja on rauhallista. Viime yönä käki kukku niin, että jos elinvuosia kukkuminen tietää, niin elää varmaan 155-vuotiaaksi. Joo, ei siinä mitään. Minä palailen tonne leiriin pikkuhiljaa. Ilta toimii. Ei nyt ehkä nukkumaan ihan vielä, kello on jotain 8:30 kohta. Mutta valmistautumaan jo. Ensi yöksi pistänkin fleesen päälle. Viime yönä oli niin kylmä siinä 4 aikaa, että parempi ottaa sitten vaikka pois, jos tuntuu, että on mukaan kuuma. Mustikan kukat näyttäisi tältä vuodelta paleeltuneen, ainakin osa. Voi voi, se tietää huonoa mustikkavuotta. Ilta on metsään jo saapunut. Kello 10 repii suunnilleen. Tässä vielä lueskelee hetken. Sitten Untemaille. Aamulla olisi tarkoitus lähteä aikaisin liikkeelle. Ja huomenna ideana olisi tulla tuohon Raudanjärvelle kalalle. Nyt onko 5. kerta vai 4. kerta, kun käyn siinä kalalla ja kuvailen. Jos nyt ei kalaa tuu, niin se on viimeinen kerta, kun minä siinä videon kuvaan. Kyllä on niin huono tuuri ollut siinä aina. Mutta katsotaan. Joo, huomenna olisi tosiaan tarkoitus aikaisin kerkeä suihkussa käydä, ettei haise hirveelle sille. Eihän siinä jos yksin töissä olisi, kun siellä on muitakin. Ne joutuu kestämään semmosia vähän villejä hajuja sitten, jos koko viikon on peseytymättä. Mua itteeni se ei haittaisi yhtään. Mä voisin olla vaikka 2 viikkoa peseytymättä. Täytyy ajatella muitakin ihmisiä. Joo, ei siinä mitään. Minä kohta käyn levolle. Jatketaanhan reissua huomenna aamulla. Öitä. Huomenta. Hyvin nukutti, joskin taaskin oli kylmä. Se on nyt 4 astetta lämmin. Keli on aurinkoinen. Kello on kohta 6:30. Nukuin vähän pitempään kuin piti, mutta hätää ei oo. Rauhassa teltta kasaa. Mulla tässä on nukkumavälineitä kasassa. Nyt telttapakettiin ja työmaata kohti. 8, kun pääsee työt aloittaa. Se on ihan jes. Tänään olisi tarkoituksena ehkä tulla kalalle tuohon Raudanjärvelle. Täytyy lopetella aikaisemmin tai sitten kysellä, jos joku työkaveri on lähdössä samoihin aikoihin, niin hypätä osan matkaa kyytiin. Jes, mutta toimintaa. Työt odottaa. Nätti aamuhan tästä tuli. Aurinko paistaa kirkkaasti. Ai että.
On mukavan näköistä. Kylmiä on tosiaan kelit ollut. Lähellä nollaa öisin. No, niistä on hengissä selvittää. Joo, ei muuta kuin tästä aukeen poikki töihin. Työt alkakoon. Nyt on työpäivä taputeltu. Tänään en tehnyt kuin 7 tuntia vähän vajaa. On tässä Raudenjärvelle menevällä tiellä. Työkaverilta sain kyydin. Kiitos vaan Jussi kyydistä. Ois tullut pitkä päivä, jos ois kävellyt tänne ja sitten vielä 6 tunnin luvan ottanut. Mutta ei mitään, minä lähden kävelemään tuota tietä Raudenjärvelle. Sitten virveli esiin ja kokeillaan tuleeko sieltä mitään. Siellähän se Raudenjärvi selän takana on. En viitti tässä hirveästi kuvailla, tässä on paljon porukkaa. Niillä on joku kalastusleiri tässä. Lapsia ja nuoria ja aikuisia. Mutta jos jotain tulee, niin näytänpä sitten. Tai jos väki vähenee, niin kuvailen enemmän. Joo, lupa alkoi nyt. 15.15. 6 tunnin lupa. Katsotaan tulisiko täältä mitään. Toivotaan. Tosiaan niin kuin aikaisemmin sanoin, niin jos nyt ei tule, niin en ainakaan aio ikinä enää julkaista video, missä käyn täällä kalalla ja jään tyhjin käsi. Mutta minä rupean kalastelemaan. Uskottava se on. Ei se kalaa nyt syö. Kello on 7:15, eli tunti on vielä lupaa-aikaa jäljellä. Mä nyt hetken vielä tässä heittelen. Sitten lähden etsimään leiripaikkaa. Tänään aion kävellä vähän lähemmäksi työmaata. Ei tarvi aamulla niin pitkää matkaa kävellä. Mutta keli on tosiaan hieno. Ei silleen haittaa, vaikka kalaa ei nyt syökkää. Se oli nyt sitten viimeinen kerta Raudenjärvellä kuvattu reissu. Ei nypy, eikä siinä saanut muutkaan ketkä oli. Siinä oli iso porukka silloin kun rupesin kalastamaan. 2 perhokalastajaa vielä jäi eikä niillekään mitään elämää ollut. Mutta ei se mitään. Minä seuraan tämmöistä polkua eteenpäin samoihin paikkoihin missä eka yö olin. Niin siitä on lyhyt matka töihin, tai lyhyempi. Huomenna aamulla säästän itseäni. Leiripaikka on tässä. Samaa metsää, missä oli eka yö. Vähän eri paikka. Joo, kello on 8:15. Koko päivä oli vähän liikkeellä. Keli on ollut tosi hyvä. Aika lämmin. Paljon lämpöisempi kuin edelliset päivät. Huomenna vissiin sateelle. Mutta tähän teltta nyt äkkiä pystyy ja pikimmiten levolle. Kello on vähän yli 11. Viileeksi veti jo keliin. Piti laittaa untsikka päälle. Ei mitään. Nyt on levon tarpeessa jo. Huomenna koittaa mahdollisimman aikaisin ylös. Työmaata kohti. Eli eipä muuta tältä päivältä. Katsotaan huomenna aamulla jatkoa. Öitä. Huomenta.
kello on 8 suunnilleen. Nukutti tosi hyvin, kun mulla oli tää untuva takki sen viltin alla niinku peittona, niin oli tosi lämmin nukkua, vaikka lupas kylmää yötä. Nyt vähän satelee. Täytyy pikapuoli teltta purkaa ja tavarat laittaa kasaan ja töitä kohti. Mutta jatketaanhan työpäivän jälkeen taas seikkailua. Työpäivä on nyt taputeltu. 3 tuntia jäi huomiseksi tehtävää. Olen tässä kulkemassa. Pysähyin tämmöiselle purolle. Tää on ihan tien vieressä. Tie menee ihan tossa ja tossa menee vielä toinenkin. On niin mukavan näköinen puro, että ajattelin hetkeksi istahtaa ja kuvailla, että minkä näköinen. Tästä nyt nousen tonne rinteeseen. Siinä missä viime yönä olin, niin kulen siitä jonkin matkaa polkua seuraten ja sitten painan mehtään sinne ehtimään leiripaikkaa ja ruoanlaittoon. Tää on retken viimeinen päivä tavallaan. Huomenna sitten ei muuta kuin töihin nukkumisen jälkeen. Sitten kotiin. Mutta katsotaan mitä tässä vielä keksii. Tikka. Käpytikka. Talousmetsissä tulee itse paljon kuljettua. Tämmöiset valtavat haavat, mitä tässä on meikäläisen takana, niin nämä on aina miellyttäviä yllätyksiä. Näitä ei yleensä näe talousmetsissä. Tääkin nyt on kyllä vanhempaa metsää. Mutta haapa on semmonen, mikä sieltä otetaan pois yleensä. Sillä ei kai arvoa ole oikein minä. Mutta komeita puita ja varmaan vanhoja. En tiedä kauanko, miten nopeasti haapa kasvaa, että se tuommoisen mittoihin pääsee. Aika naavanen puu on siinä. Tässä on minun tämä yön leiripaikka. Tässä oli viime työviikko teltassa reissulla eka yö, niin nyt on viimeisen yö. Tämmöstä vähäpuista kohtuutasasta. Tuossa on hyvä kaatunut puu, missä voi sitten istuskella, kun tekee ruokaa. Joo, ei mitään, telttaa pystyy. Tonnikalapasta. Karmeen näköistä, mutta maistetaan. Kuivattua ruohosipulia sekaan, niin johan heti uusiin sfääreihin. Ilta on jo saapunut. Ei nyt hämärä vielä, kello jotain 9 repii. Tässä iltapiipun polta loppuu ja sitten painu teltan lämpöä. Viileitä kelejä on ollut nyt. Ois melkein pitänyt ensi viikko valita mieluummin. Se on luvannut yli 20 päivän lämpötilaksi. Nyt on ollut varmaan 14 lämpöisin mitä on ollut. Mutta ihan hyvin on tarennut. Yöt on ollut vähän kylmiä. Ja. Mutta sateita ei ole ollut. Tänään nyt satoi silloin kun töissä oli ja aamulla vähän ripsi, mutta muuten on selvinnyt kuivin vaatteen. Joo, minä painelen kohta tuonne teltan lämpöön tosiaan ja katsotaanhan huomenna vielä viimeiset hommat. Tää on nyt viimeinen yö tälle reissuun.
töiden jälkeen painellen kotiin sitten. Mutta minä sanon nyt jo hyvät yöt. Katsotaanhan aamulla. Huomenta vaan. Se on nyt perjantai-aamu. Kello on kohta 9. Nukuin niin pitkään kuin nukutti. Päätin, että en aamulla pidä kiirettä. Mulla on tosiaan 3 tuntia tätä viikkoa tekemättä. Niin ei ollut kiire. Käyn tässä velvollisuudet vielä hoitamassa, kunhan jaksan tästä lähteä. Reissu meni mukavasti. Viileitä öitä. Mutta sanoisin, että taisi olla käyttäjän vikaa siinä viltissä kuitenkin. Mä vähän liian kireille vein, se oli niinku jalkopäästä vähän niinku kiristi, niin se painuu silloin se eriste lyttyy ja sieltähän kylmä pääsee läpi. Tässä nyt 2 yötä on ollut lämpimiä, mulla tää untuva takki on vielä ollut peittona tässä rinnan päällä, niin on ollut tosi mukava nukkua. Sen verran täytyy sanoa tästä reissusta, että varmasti videolla kuuluu, mä oon ollut ihan lähellä, nytkin kuuluu 9-tie ääni tosta, en ole niinku mihinkään pyrkinytkään kauaksi. Ja ideana onkin se näyttää sitä lähiluontoa ja innostaa muitakin, että jos Lapin vaellukset on liikaa tai kansallispuistoihin ei pääse, niin tässä on monessa paikassa Suomessa on ihan tässä kylien ja kaupunkien lähellä tämmöisiä paikkoja, missä nyt ei tavallaan ole mitään ihmeellistä, mutta kuitenkin hienoa luontoa ja monenlaista nähtävää. Joo, vielä olisi ajatuksena myöhemmin tehdä samanlainen viikon homma syksyllä ja myös talvella. Se syksy nyt on ihan mikäpäs siinä, mutta se talvi, se jää nähtäväksi, tuunko sitä koskaan tekemään. Se on aamut talvella on meikäläisille pahoja. Se on kuin sillä lämpöisessä makuupussissa, kun rötköttää. Ja sitten jos sulla on vähän niin kuin aikataulu ja pitäisi ne kylmät vaatteet laittaa päälle, niin se on. Sen takia mä en itse talvella hirveästi vaella, se on ihan mukavuuskysymys. Että mä tykkään itse tästä kesästä. Talvella kyllä retkeille, mutta semmosia pitkiä vaelluksia niin en ole tehnyt enkä ole oikein edes haaveillutkaan. Mitäpä jatkosta? No, kesällä ainakin siellä Kekkospuistossa tuun käymään. Minkälainen siitä vaelluksesta tulee, niin sen näkee vasta sitten. Että vähän semmoisella mentaliteetillä, että mennään mihin mennään ja sitten tullaan pois. Ja jotain pienempää tulee varmaan kesän aikana olemaan. Lähiretkiä ja yöretkiä. Tämän videon osalta tässä kaikki. Pistä ihmeessä kanavatilaukseen ja yläpeukkua, jos siltä tuntuu. Kommenttia saa jättää. Jos on tuttuja paikkoja sulle, niin kommentoi ihmeessä. Jos on jotain ehdotuksia Keski-Suomesta, missä kannattaisi käydä, niin ehdota ihmeessä. Ei mitään, minä lähden tästä polulle. Tuossa on semmonen iso kuusi polun varressa. Mä käyn sitä morjestamassa. Ja sitten hilpasen töihin ja 3 tuntia jotain kähellän siinä. Ja sitten kotiin vaimoa ja lapsia ja morjestamaan. Sunnuntaina viimeksi nähtiin. Maanantaina lähdin sen verran aikaisin, että ei ollut vielä muut hereillä. Eli kiitos vaan katsomisesta. Jos tänne asti jaksoit katsoa. En tiedä yhtään minkälainen video tuli. Vähän sillä lailla vasemmalla kädellä on tullut kuvailtua. Mutta seuraavaan kertaan. Näkyyllähän taas. Moro!